What is up, katsojat, meikäläinen Colorhammer taas seikkaillaan kylässä Minecraftin maailmassa, että vähän erilainen Minecraft ja meikäläinen on vähän tukossa. Flunssaa on siellä täällä, mutta ei se anneta sen hidastaa tota vähän kaktusta feissiä. Varmaan ihmettelee, että hei, mikä tässä Let's Playissa on erikoista. No, istukaapas Colorhammer selän polvelle, sinäkin siellä istu polvelle. Hei, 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 kiitos. Niin, tosiaankin. Tässä on erikoista, että tämä on hardcore. Kyllä, yksi kuolema. Yksi kuolema päättää koko Let's Play-seriessin. Tästä saattaa tulla 5000 episodia pitkä, tästä saattaa tulla 5 episodia pitkä. Kukaan ei ikinä tule tietämään. Se on tän jännittävyys, ja se on tää, mikä pitää tän jännittävänä. Duh. Joo, okei. Ehkä se oli vähän self-explanatory, mutta mä teen tämmösen sarjan, kun mä kuitenkin haluan jotain Minecraftia heittää tänne kanavalle. Minecraft on kuitenkin sellainen niinku chilli, mukava peli ja turpa kiinni. Lammas, sä paskoit mahan, mä en dissa sinua siitä. Mutta joo. Tää on tällainen helppo sarja, mä ajattelin niinku muitten sarjojen lomassa. Wow, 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 mikä täällä on? Herra Chompi, mä en halua sinun koskia, koska sä oot erittäin ruma ja haiset hieltä. Nimittäin ollaan haisteltu sun kanalkarvojas. Joo. Okei. Okay. Sekoilut menee kuumeen piikkiin. Piste. Ja. Niin. Mä en tiedä oikein, mitkä on mun tavoitteet tässä. Enkä mä tiedä, kuinka pitkällä mä jaksan tätä, koska mä huomasin, että Minecraftista on tosi hankala tehdä sarjaa. Siis niinku mä kyllästyn siinä aika nopeasti. Kato, miten mä jaksan tätä pelailla, vaikka jaksan tehdä sarjaa. Ainakin muutaman episodin tästä tulee 10 ehkä, jotain siihen suuntaan. Ja sitten mä teen jonkun sellaseen itsemurhakamikatseen, die! Ja siihen suuntaan. Ja mistä mä sain idean aloittaa yhtäkkiä tekemään jotain tällaista, niin Dastve, eli Skalmankin joskus. Tai yksi, kun oli täällä käymässä, niin hei, ootko sä ikinä miettinyt, että sä heittäisit Minecraft-sarjaa, jossa pelasit vaikka jotain hardcorea. Jotain, mikä on niinku helppo uploada, ettei tarvi hirveästi editoida, että sä oot kuitenkin katsojille jotain katsottavaa. Mä olin sillä, hei, toi on hyvä idea. Ja sit mä ajattelin, että nyt on hyvä aika aloittaa tää Let's Play, vaikka ollaankin vähän tukossa. Kyllä, sitä sanaa etsin, tukossa. Ja tää on joku siidi, minkä mä nappasin netistä, en hirveästi kattonut, mutta tää on kuulemma hienon näköinen siidi. Kyllä ainakin löydettiin heti aluksi tuolta noin, voisin tehdä työkaluja. Joku sellainen mukava spotti, mihin mä pystyisin, hei, omena. Sä oot niin, toinen omena. Kiitos paljon omena. Niin, hyvä omena. Mä tykkään vähän pureskella omenaa ja siitä saadaan lisää HP:tä. Mä en koske enää tuplatäppää tätä sprinttausta, koska mua pelottaa, että käy kylmästi meikäläisen, jos mä sprinttaan ne täällä. Sitten mä kuulin, että täällä joku niinku open, mikä se on, virallinen nimi, että täällä on Duncan, joo, Duncan, sitä sanaa mä hain. Sellainen pitäisi löytyä täältä jostain. Etsitäänpä sitä hiukkasen. Olisiko se vähän täällä suunnassa? Se on jossain kyllä. Mulla on nenä tukossa. God dang it. Diggly dang it. Taas siellä on lampaa. Tässä come on lammas. Mikä teitä oikein vaivat ootte niin? Tuu tänne haastaa. Tuu tänne haastaa, Riita. Niin, ei uskalleta enää. Hei, siinähän tää meidän monttu on, mitä mä etin. Sieltä kuulee zombi örinää, meidän pitää ehkä vähän valmistautua tähän. Me pystytään suoraan ottaa face on the zombi. Tarvitaan workbenchi aluksi. Kyllä, workbenchi. Ja sit tää on tosiaan ihan puhasta Minecraftia. Tässä ei oo mitään modeja, kun jotkut sanoo, että hei, tuo modien käyttäminen on tylsää, vaikka musta se on vähän niinku tän pelin esanssi. Mutta hei, testaa nyt tällainen, että ei oo yhtään modeja. Saattaa olla vähän jännittävää, saattaa olla vähän vanhaa, mutta se ei haittaa. Seuraavaksi, mitä me tehdään, on lapio. Kyllä, vanha kunnon lapio. Meillä on 2 työkalua, millä me saadaan hyvin kaivettua tää esille. Ja nytten hitaasti, mutta varmasti. Lähestytään. Mitä se on? Mä ihan hirveesti halus haastaa tota jompia, koska se on aika verenhimoinen peto. Ellen sanoisi. Koska jompien kanssa ei kannata ryhtyä.
varsinkaan hardcore herra zombi. En haluaisi haastaa riitaa sinun kanssa, mutta joskus on pakko. Ahaa, herra zombi, Kalevi. Sinä kuolet tänä yönä. Kyllä, kiitos. Kuolit nyt erittäin brutaalisti. Siinä. No, okei, sä oot siellä seinän sisällä. Anneta sen olla seinän sisällä. Sen ei pitäisi meitä hirveästi. Ja nyt pitäisi löytää chesti. Se on jossain reunalla yleensä chesti. Veikkaan, että se on tällä reunalla. Come on. Se on tässä ihan varmasti. Okei, se ei ollut tossa. Jos me kaivetaan vaan... Ah, siinä se. 2 pukettia, 4 gunpowderia, wheat tea ja bread. Ah, sillä päästään loistavasti eteenpäin. Otetaan chesti mukaan samalla. What the hell not? Mä pelottaa täällä jotain inhottavaa tapahtumassa. Mulla ei hajukaan... Mä teen varmaan näistä tällaisia lyhyitä 15 minuutin epis... Oh, Iron Shovel! Vähän tohta kivoi zombit. Mä ois huomannut. Kiitos paljon, hyvät herrat. Ja mä teen 15 minuutin episodei. Vaikka ihmiset tykkää ehkä 20 minuutin episodeista. Mä oon nopee mulle tehdä. Nää on nopee saada YouTubeen. Ja tota noin... Ne on 15 minuuttia musta just loistava episodin pituus. Tässä episodissa mä kerkeen ehkä just chigailemaan, mikä meno täällä oikein on. Hei kaverit, mikä meno teillä on täällä? Haluttiin sitten treidaa? Onkohan mulla se treidipatch? Mä en edes muista. Että saa... Ei meroa. No eipä mulla ole. Mun pitäisi olla kyllä se 1.3. Hei, pappi. Ja vois treidailla näitten kanssa jotain, mutta mähän voisin liittoutua. Mä haluan kyllä kyläläis... Mitä? Miten te ootte oikein suunnitellut tänne? Jos mä avaan teitä. No niin, nyt te voitte mennä vartiotorniin katselemaan. No niin, siellä on vartiotorni. Kaunis vartiotorni. Voi lapsi raukkaa, kun te olette aivan vammaisia, kun te osaa tehdä kunnon taloja. Pitäisikö meidän opettaa teidän koko klaani? No teidän pappikin on jossain helvetin pellolla. Ei millään pahalla. Kyllä siitä varmaan hieno pelto on. Mutta mä vien teidän sokeriruuot. Ruouot. Miten se sanotaan? Sokeri ruoko on yksikkö, munikko ruuot. Ruuot? Aha, dubsteppi. Ruuovovovop. Okei, eli tähän aletaan buildaa. Helvetin lampaat ei pahalla, mutta tosiaan perseestä mä haluan tappaa teet kaikki. Näin. Et aluksi kannataan vähän niinku perustaa tälleen. Tehdään tällainen niinku Frank Sinatran suosima ekoystävällinen dörtti talo. Mikä dörtti olikaan suomeksi? Multa? Jotka dörtti multa? Ah, mä en enää muista. Mun englannin kieli on ruostunut viime ajoista. Aivan järjestelmistä. Miks lampaat ei oikeesti voisi turvata kebabia tälleen by the way? Tuli mieleen, koska siis come on, lehmiltä tulee lihaa. Kanoilta tulee lihaa. Possuilta tulee lihaa. Ja mitä tulee lampaalta? Ei mitään. Villa, wow, saadaan sänky. Siinä ei mitään kummallista. Tuotte lampaat ihan turhia. Tois tulla telottaa teet vähän lisää. Niin, te kaipasit tätä. Olitte silleen, että bää, tykkään täällä nurmikolla vähän syödä ruohaa. No haista paskalammas. Tykkäät sä vähän feissii miakasta. Heti kun tiputatte mulle ruokaa, niin mä jätän teet rauhaa. No niin, ei oo tullut ruokaa. Niin enää vuokaa enemmän kuin tää lampaan kylki, kun mä täppään sitä kummasti style kylkeen purukolla. Mitä? Moralla. Come on, älä juokse. Fässykätu tänne. Noniin. Okei, okay, elikkä... Jos me nyt rauhoitutaan, niin me saatais vähän lisää tota... ruokapalkki. Come on, täällä on ihan liikaa lampaita. Mä haluan possuja. Haistakaa paskalampaat. Tää vaikuttaa hyvältä paikalta. Heittää talo tuohon kiven viereen. Mä en varmaan ikinä tehnyt silleen niinku ihon kiven viereen talo, mutta kerta se on ensimmäinenkin. Mitä tässä on? No niin, valotuspuki korjattu. Mahtavaa. Ja tästä suoraan. Ettei kyläläiset vahingossa laajana meikän. Hui suotana yö tulee. Oh god. Pitää nähdä, miten mä selviin ensimmäisen yön. Vähän jännittää itseäkin.
Aivastuttaa ihan järjettömästi. Noin. Aivastus. Ei. Come on, tuleeko se? Ah! Ei tullut sitä aivastusta. Tiedättekö te sen tunteen, kun aivastukset jää puoleen väliin? Se on jotain niin turhauttavaa oikeesti. En tiedä mitä elämässä vammaisempaa. Se on vähän niinku potkaisis kätkää kasseille. Ja sit se jalka jäis jumiin. Siihen kun potkaisee kasseille. Sitten yrität repii sit jalkaa irti. Mut sit sä vaan teet asiaa pahemmaksi. Siltä se tuntuu, kun aivastus jää puoleen väliin. Että naiset, ette ikinä tuu tietämään sitä tunnetta. Tänne tuutte, ehkä. Eikö nyt te just tuutte tietämään sen tunteen. Siltä tuntuu, kun monaten jätkää kasseille, kun aivastus siellä puoleen väliin. Me pois lammas. Mä vielä kätykkää teistä. Tee tänne ruokaa. Elikkä. Mitäs mä nyt saan aikaiseksi? Ekoystävällinen dörttitala. Noin. Mitäs seuraava stäkki sitä? Otetaan nyt toikin vielä. Aika kulun nopsaa, kun paljon tapahtuu. Ei! Ei. Ei, mulla jäi aivan väärä. Mulla on kaksi kappaletta sekoittuna päähän. Mä et halua kertoa, mitkä ne on. Niinku dislikeaa sitten flaggaa sitten mun videon niinku instanttina, jos saisitte tietää. Onneksi mä en lauloin väärin lyriksei siihen kappaleeseen, mikä mun päässä soi. Ihan onneksi, ihan onneksi. Okei, okei, se kappale oli pissiksi. Kyllä tää, joo, älkää huutako mulle, mä tiedän. Se ei oo mikään paras kappale. Ja se toinen, mikä oli partit. Joo, siis kamalin kompo ikinä. Partit ja pissiksi. Herra lammas, tässä et pääse mun. Vähän niinku vaihtelee aiheet multa. Ei se mitään. Tää herra lammas ei pääse mun linnoitukseen. Tää on lammasproof. Ei lampaita, ei laamoja. Paitsi on akilitylaama. Perkkeelle, ne on ovelia kavereet, ne akilitylaamat. Ne on hyppi niinku seinien yli. Ei perhana. Mitä mä teen akilitylaamojen kanssa? Mutta heitäis tää seinä ylös. Näin. Jaa, sit mä teen näin. Joka toinen blokki, noin. Joka toinen blokki, noin. Ja voila. No, come on. Eiks mulla oikeesti enempää? Okei. Joo, no tää episodi kuitenkin loppuu tähän. Jos te ootte innoissani tästä mun mahtavasta hardcore-seikkailusta, niin hei, pamauttakaa ota tykkään-nappi turpaa niin kovaa, että se muuttuu vihreäksi. Meikäläinen on Colorhammer, ja fuck you, lampaat. Mä en tykkää tästä lainkaan. Tää on tää Time Out Tepin suosima jekku-jekku-taktiikka. Aina pitää kerran testata sitä katsojille. Mutta joo, on meillä vielä 2 minuuttia aikaa. 2 minuuttia aikaa, saamme hienon katon kasaan. Saamme todella mahtavan näköisen katon kasaan. Noin! Nyt tää on oikeesti pommin varma. Jep, tää on pommin varma. Jaa, nyt me vaan tarvitaan... Se aivastus, kyllä, kiitos. Kiitos herra aivastus, kun täytit minun henkeni. Aa, toi kuulostaa herralta. Herra aivastus, kiitos paljon sinulle. Okei, heitä Blackpoolit tonne. Tehdään sänky tästä instanttina. Eikö toi? Noin. Ja seuraavaksi heitämme base layerin ja kyllä. Tähän tulee sänky. Ja nyt nukumme. Jos sieltä tulee creeperi on mun niskaa, niin mä oikeesti tapaan jonkun. Ei tullut creepereitä niskaa. Hyvä. Loistava. Aivan mahtava, ellen sanoisi. Ja seuraavaksi me otetaan vähän stikkejä. Ja kaivetaan noin inhoittavat koalit tosta meidän nenämme edestä. Okei, no inhoittavia. Mä rakastan koalia. Sillä saadaan ihania torcheja, jolla saadaan valoa maailmaan. Ja jos sitä yhdistää vielä pumpkinin, tulee sillä on söpö pikku valo, joka
joka valaisee paljon enemmän kuin normaali torch. Ja sit se voi olla vielä niinku veden alla. Ja jipi. Jep. Mä taidan tulla hulluksi. Kipeys ei tee yhtään hyvää mulle. Ehkä jos mä vedetään omenaan alaa, mä tulen terveen. Okei. Tää ei auttanut mua yhtään. Sen tämä on saanut 2 leveliä, kun mä oon vetänyt lampait feissiin. Turpaa, jos tarkkoja olla. Mä pitää blokata tää. Block the entrance for the lamp slayers. Mä en nyt tahdosta lampaita. Jos olette huomannut, niin mä en oikeesti tikkaa lampaista feissä. Niistä ei oo mitään hyötyä enää. Enää. Huoma, enää. Kyllä niistä oli aluksi hyötyä. Näin. Nyt meillä on ensimmäinen episodi kasassa. Elikkä samat mitä viimeksi. Smäkätkää tykkäystä, jos te dikkailitte. Ja sanokaa Time Out Tepille. Morjes, nimittäin se katselee teitä ylhäältä päin. Tai mahtailee teitä. Mutta joo, heipä hei katsojat.